No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tällaisesta asiasta kuin yhdenmukaisuus versus yksilöllisyys. Tää kela lähti sellaisesta kirjasta kuin The Art of Love. Mä puhun tästä kirjasta luultavasti enemmän jossain vaiheessa. Mutta joo, siinä puhuttiin yhdenmukaisuudesta ja yksilöllisyydestä. Ja mun mielestä se, miten se selitti sen siinä kirjassa, niin kuin avasi ihan vitusti asioita mun elämässä, että mä tajusin, että ei vittu, että näinhän tää oikeasti menee. Et siinä puhuttiin siitä, että no näin sitä ei siinä selitetty, mutta mä selitän nyt omin sanoin tämän jutun, että kun on kahdenlaista niin kuin rakkautta, on niin kuin semmoista ehdollistettua ja sitten niin kuin ehdottamatonta. Eli egoistista ja sitten on tällaista altruistista rakkautta. Niin egoistinen rakkaus, niin siihen liittyy yleensä ehtoja. Ja ihmiset yrittävät niin kuin kollektiiveissa saavuttaa tämän ehdostamattoman rakkauden niin kuin yhdenmukaistumalla. Ne yrittää olla kaikki samanlaisia, niin sitten kun ne kokevat olevansa yhdenmukaisia, niin sitten ne voi kokea sitä rakkautta, niin rakkautta siis lainausmerkeissä. Siis se, niin kuin ihmiset haluaa takaisin, koska me ollaan tultu niin kuin ehdostamattomasta rakkaudesta. Me ollaan tultu sieltä, koska jos sä ajattelet, että jos se ei ole mitään ehtoja, niin mitä jää jäljelle? Niin kuin ei mitään muuta. Ei ole silleen, niin kuin, että no sun pitää olla vaikka oranssi, niin sit mä rakastan sua. Mut jos sä et oo, niin sit sä niin kuin, ihan sama. Et sille. Niin niin se on just silleen, että kun ihmiset haluavat päästä sinne takaisin, tää on se ihmisen perusmotivaattori elämässä. Niin kuin kokea sitä rakkautta, joka on jossa ei ole ehtoja. Ja se on tavallaan just silleen, että sitten lyödään niitä ehtoja siihen. Ja erilaisissa yhteisöissä on sitten tietynlaiset ehdot sille ehdollistetulle niin kuin rakkaudelle. Että siinä on niin kuin tietynlaiset ehdot. Ja yhdenmukaistaminen liittyy sitten just näihin ehtoihin. Ihmisillä on yleensä jotakin semmoisia perus niin kuin semmoisia tarpeita, jotka vähän vaihtelee yksilöistä riippumatta. Ja sitten nämä vaikuttaa siihen, että minkälaisiin yhteisöihin sä niin kuin päädyt. Ymmärrät hyvin sen, että jos yhteisön sisällä vaikka kaikilla on vaikka oranssi maski päällä, niin sit siinä käy silleen, että niillä, joilla ei ole oranssi maski päällä, niin sitten ne ei ole niin kuin osan tätä yhteisöä. Ne on niin kuin erilaisia. Ja sitten niitä ei niinku voi niinku hyväksyä, koska se on se ehto, mikä pitää täyttyä, että voi niinku tapahtua se hyväksyntä, niin on se, että no pitää olla se oranssi maski, muuten jos ei ole, niin sit tää ei toteudu. Niin kaikenlaisia näitä on sitten keksitty. Eli ihmiset on tavallaan valmiit unohtamaan ne eroavaisuutensa siinä vaiheessa, jos kaikilla on oranssi maski päässä. Ja sen takia se pitää olla päässä. Tavallaan just silleen, että jos mietitään vaikka anonyymiteettiä, niin kaikille, tai niinku, no okei, on se anonyymi maski. Se on se just se tietynlainen maski, mutta sitten jos on erilainen maski, niin se on silti anonyymi maski. Kyse on silti anonyymiteetistä. Niin
Niin tuota, tämä on sitten just niinku yhdenmukaistamista, mutta sitten taas puhutaan tuosta yksilöllisyydestä sitten, koska kun mä itse olen niinku artisti ja sitten kun mä teen näitä YouTube-videoita ja pyrin tekemään kaikkea tämmöistä juttua, kirjoitan ja kaikkea muut, niin mä oon ajatellut mun elämässä aika paljon yksilöllisyyttä ja sitten sitä, että mitä yksilöllisyys esim. On ja miten siihen saavutaan. Niin mä itse olen niinku tullut siihen niinku lopputulokseen, että yksilöllisyydellä on niinku tavallaan tietty hintansa, koska yksilöllisyyden hinta on tavallaan se, että kukaan ei niinku rakasta sua, koska sä oot liian erilainen. Niinku, siinä mielessä kukaan ei rakasta sua ehdonvaraisesti, koska paitsi sitten, jos sä oot päässyt siihen asemaan, että sä oot se diktaattori, joka asettaa ne ehdot, niin sitten ehkä, mutta joka tapauksessa muuten, että yksilöllisyydessä on se, että kun sä oot erilainen yleensä, niin sitten ne ehdot, mitä on niinku annettu sille hyväksynnälle, kun sä et täytä niitä, niin ihmiset ei rakasta sua. Ihmiset ei rakasta sua silleen pinnallisesti. Tässä en puhuta ihan sellaisesta rakkaudesta, mitä ihmiset yleensä ajattelee, mutta täälläkin on merkitystä. Niin koska jos mietit rakastumista, niin se on just silleen, että sä oot valmis hyväksymään jonkun ihmisen niin kuin täysin, mutta sit siinä niin kuin, kun menee aikaa, niin sit sä oot silleen, no toi asia on kyllä ihan vittu, mä oon niin sillä aina oranssi maski, että olisi vaan vihreä tai vaikka sininen. Ja sit sä oot silleen, että no voi vittu, ja sit sä maalaat sun naamaa uudestaan, että no miten olisi tää, ja sit se on silleen, että no nyt voisi olla vaikka musta, tai vaikka valkoinen, tai miten olisi vaikka musta valkoinen. Ja sit se on, voi vittu saatana, tää on kyllä vitullista, kun joutuu koko ajan muuttaa oman väriänsä, että on se kyllä vittumaista, ja sitten sä maalaat sen uudestaan, ja sit se on silleen, no olisi parempi, kun sulla ei olisi maskia ollenkaan, ja sit on silleen, että no voi vittu, saatana. Ja silleen. Niin tää on just niinku sitten yhdenmukaistamista. Tai sellaista ehdollista hyväksyntää sitten. Mutta tosiaan eli yksilöllisyyden hinta on se, että sua ei rakasteta. Tai ihmiset ei rakasta sua, niin onks tää niin kova hinta sitten? No se voi olla joillekin kova hinta, että kun Matrixissa on se kohtaus, jossa on se Morpheus, ja sitten se on antamassa Neolle sen punaisen tai sitten sen sinisen pillerin, niin mä näkisin, että se punainen pilleri on just se, niin kuin, se elämä, jossa sua ei rakasteta, koska sä oot valia erilainen, koska niin kuin, Sitten jos sä olisit sininen, niin sitten sä olisit niinku muut. Niin sit sua rakastettais, koska sä oot niinku muut, koska ihmiset näkee itsensä sitten sussa. Ja vaikka se, mitä ne näkee, olisi kuinka paska tahansa, niin kun ne näkee itsensä sussa, niin ne jossain määrin hyväksyy sut. Jos sä oot liian erilainen, niin ne ei enää hyväksy sua. Tää on vitu selkeä, näin se menee. Mut joo. Eli kun mä mietin esim. Yhteisöä, missä mä olen niin kuin Ines, että jossain vaiheessa mä pelasin videopelejä, pelasin WoWia, Osu ja sit niin kuin Rune ja sit niin kuin CS, no sitä ei nyt hirveästi, ja sit niin kuin Kodi ja sit niin kuin kaikki näitä pelejä. Ja silleen, se oli yksi niin kuin semmoinen juttu, mitä mä tein aika paljon. Ja sitten jossain vaiheessa mä sitten poltin enemmän budia, sitten ja testailin jotain psykeä, ja sitten kuuntelin psytranseja, ja silleen. Ja sit niinku se oli sit siitä juttu. Ja sit jossain vaiheessa mä niinku olin enemmän just Ines niinku uskonnollisessa yhteisössä, tai niinku uskonnollisuudessa. Varsinkin buddalaisuudessa. Nykyään edelleen aina välillä käyn niinku tässä niinku olen niin kuin tämän jutun kanssa tekemisissä, koska mun mielestä se on aika lähellä totuutta kuitenkin. Ja sitten
Ja sitten niin kuin, ja sit, niin kuin nykyään sit on tämä taidejuttu. Ja, sillä, ja se, mitä mä tässä taidejutussa itse dikkaan, niin siinä on se, että taiteessa kun ei voi voittaa, jos sä oot niin kuin samanlainen kuin muut, niin, niin taiteessa ei ole just kysymys siitä niin kuin yhdenmukaistamisesta, mutta kyllähän sitäkin tässäkin skenessä tapahtuu, mutta ne vaan tyypit ei tule ikinä ole mitään kovin menestyneet. Niin yksilöllisyys on mun mielestä taiteessa tärkeä juttu, tai se on tosi tärkeä juttu, yksilöllisyys. Se on tärkeä asia, mutta niin kuin yksilöllisyys on taiteessa se juttu, mutta sitten kuitenkin taiteilijat on taiteilijoita, niin ne on samanlaisia, mutta ne on erilaisia. Niin kuin silleen, että ne on, voi olla tosi tosi erilaisia, mutta ne on silti silleen samanlaisia. Ne niin kuin tekee sitä samaa asiaa, mutta ne tekee sitä niin kuin niin eri tavalla, että siinä tulee mun mielestä se hyvä fiilis, että, niin kuin, että mulla on tässä niin kuin jutus, toisin kuin esimerkiksi tuossa niin kuin noissa uskonnoissa, mulla oli vähän semmoinen fiilis, että no vittu, kun nämä kaikki ihmiset on niin samanlaisia, että nämä on niin kuin klooneja toisista, että emo kii. Siis kun mä niin kuin ymmärrän ne totuudet, mitä buddhalaisuudessakin on, mutta jotenkin mun mielestä se on niin kuin, se kuitenkin silleen, että no vittu, että kun nämä ihmiset muuttuu niin samanlaisiksi, että en mä halua olla tällaisessa, tai mä haluan olla tollanen. Mä haluan olla semmoinen grandioosi, sellainen narri. En mä halua tollasta, saatana. Niin mä haluan olla enemmän sellainen. Niin sit jotenkin semmoisessa ympäristössä mulla tulee semmoinen fiilis, että tää on liian rajoittavaa. Mut sit taiteessa, siinä tulee se, että vaikka mä oon niinku tekemisissä sellaisten ihmisten kanssa, niin mulla tulee semmoinen fiilis, että mä en niinku menetä itseäni niissä tilanteissa, vaan on enemmän silleen, että mä niinku saan jotain semmoista inspiraatioa niistä. Ja sen takia mun mielestä niinku tähän mennessä mun elämä näistä skeneistä, ja mä uskon, että tää on se lopullinen skene, mihin mä oikeasti päädyin silleen, että mä oon integroinut kaiken, mitä mä oon oppinut näistä jutuista silleen niin tähän juttuun, mutta mä niinku uskon, että tää on se juttu sen takia koska mä niinku näen tässä sen, että sä voit olla niinku yksilö, mutta sit se yhteisö sit niinku auttaa sua olemaan yksilö. Toisin kuin sit joissakin yhteisö, niinku vaikka joku gamer-yhteisö, niin se yhteisö ei oikeasti auta olemaan sua yksilö. Vaan se on niinku semmoista, no kaikki gamerit on vittu samanlaisia about. Että kaikki pelaa niitä samoja paskoja pelejä ja jauhaa niitä samoja paskoja vitsejä ja silleen. Ja kaikki avaat kopioita toisistaan, juo niitä samoja paskoja energiajuomia ja kuuntelee pendulumia. Ei sille, pendulum on ihan hyvä, mut joo, niin niinku, ne on kuitenkin about niinku samanlaisia, niin sit siinä on just se, että siinä ei niinku mitään semmoista niinku itseilmaisua, eikä semmoista yksilöllisyyttä. Ja sama juttu on just niinku noissa uskonnoissa, että niissä ei niinku mitään yksilöllisyyttä. Et ne on semmoista herd-mentaliteettia, tai semmoista just niinku semmoista. Niinku semmoista, mä niinku musiikkiskenessäkin niinku näen just ton, että se on niinku semmoista vittu herd-mentaliteettia niinku monis jutuissa just niinku silleen, että mäkin kuuntelen paljon metallimusiikkiä nykyään, lähinnä niinku black metallimusiikkiä nykyään, mikä varmaan näkyy nykyään mun just asteettisista tyylistä, mitä mä duunaan ja muut, mutta tää on jo semmonen juttu, josta mä oon jotenkin tykännyt silleen, mut mä oon miettinyt tossakin sitä, että onks toi niinku sellainen skene, että onks niinku musiikki ylipäätänsä sellainen skene, joka tekee ihmisistä niinku lampait, vai tekeekö se niistä niinku sit niinku semmosia yksilöitä. Että kumpaa se sitten on. Että tekeekö se niistä yhdenmukaisia vai sitten tekeekö se niistä erilaisia.
Niin en tiedä. Silleen. Tämä on just se ihmisen elämä, just se juttu, että onnistuuko sitä löytää se itteensä, niin kuin sen yksilöllisen sanoman, mitä on tullut tänne tuodakseen, vai sitten, että hukkuuko siihen massaan. Ja jos mulla jossain vaiheessa oli just semmoinen fiilis, että toisten ihmisten niin kuin halut niin kuin vaikutti mun mieleen. Nykyään mulla on silleen, että mulla on niin selkeä se, mitä mä haluun, että ei mulla enää oikein oo semmonen ongelma. Kai mä siinä mielessä on ehkä kasvanut, mutta kuitenkin. Kuitenkin. Se on mun mielestä se, että miksi niinku taide on niinku se juttu. Jos sä haluut olla yksilöllinen, niin mä näkisin, että se on just se juttu. Et sit kun mä oon miettinyt sitä, että miksi taiteilijalla on ollut niin paljon just tätä tämmöstä niinku psyykkistä ongelmaa ja muut, niin mä oon just ajatellut sen silleen, että se varmaan just johtuu siitä, koska se on niinku se just se rakkaudettomuus silleen siinä hommassa, että jos sä oot erilainen, niin sitten tavallaan sun pitää käännyttää ihmisiä. Et silleen mä oon ollut niinku, että mä oon niinku oppinut uskonnoista niinku asioita, mut mulla tuli aika niinku aikaisessa vaiheessa jo uskonnon kanssa tekemisessä ollessani se fiilis, että se juttu, mikä mun pitää tehdä, niin on se, että mun pitää luoda oma uskonto. Ja silleen. Mut joo, mulla alkaa tässä akku loppuu, että silleen. Mut kiitos, että katsoitte. Toi oli se viimeinen juttu, mihin päädyttiin tässä. Että jos mä haluan olla yksilö, niin mun tulee luoda oma uskonto. Mut joo. Kiitos, että katsoitte.